Kela. Haloo, tota niin, Hanan Hassan tässä, moi, hyvää huomenta. Vittu, tää tuoksuu hyvältä. Onks tää halal? Älä häpäse meitä! Sä ootkin herkkä mies. Ei vaihtoa ihan suomalaistua noin nopeesti. Wow. Wow. Täällä on ihan sikana muija, eikä yhtäkään ladattua, ei bro. Mä en tajua. Tää on hullu kultakaivos. Mies sä pysyt tohon? Bro, mä ajattelin vastaan yhtä asiaa. Eli mulla on hyviä keloja, mulla on paljon hyviä visioita. Kunno hiki! Ihme jengiä tyhjän päällä oikein. Ai että, taas mennään, mun nimi on Jaakko Parkkali. Huhu, tästä tulee niin siisti päivä tänään. Mikä hittopoika? Sä mitä ei. Suomalaiset. Ollaan vähän jöryä. Itteensä sulkeuduttunutta porukkaa. Niin ikävä itä. Kurssi vai karenssi? No kuule, pistä meidät sinne kurssille. Jos ei mitään muuta chanssiä, niin saadaan rahat tilille. Ei, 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 ei,